Kaikki suomalaiset tietää, kuinka tärkeää on työllisyys. Työllisyyden kauttahan saadaan verotuloja tähän yhteiskuntaan, sen kautta pyöritetään sitten erilaisia palveluita. Mutta työllisyys ja voi sanoa myös työttömyys on aika suuri ongelma ja paljon on mietitty, millä tavalla voitaisiin parantaa asioita. No tänään täällä Kuntatalolla, paitsi vieressäni on kehittämispäällikkö Erja Lindberg, täällä oli tämmöinen lähtölaukaustilaisuus työllisyyskokeiluille. Mistä niissä kokeiluissa on kyse, Erja? Kyse on siitä, että kun me mietitään vuotta 2019, niin vähän sitä kuntien roolia tässä työllisyyden hoidossa, että mikä se mahtaa olla, niin sitä tässä varmasti nyt haetaan ja harjoitellaan. Että kunnat on tehnyt vuosia hyvää työtä ja niillä on paljon osaamista ja asiantuntemusta siinä, niin miten se sitten näkyy siinä uudessa mallissa, niin se on varmasti se. Kuntaliitossa me suhtaudumme positiivisesti kokeiluun. Onko kaikki muutkin nyt yhtä innolla mukana tässä työllisyyskokeilussa? No hallitushan nyt kovasti liputtaa kokeilukulttuurin puolesta ja se on varmasti niin kuin kaikkien kuntaihmisten mielessä tässä kohtaa niin hyvä asia. Et toki tietysti sitten vähän sitä välillä mietityttää, että jos me pelkästään valmistaudutaan vuoteen 2019 ja ne aidot kokeilun elementit, että voitaisiin tehdä jotakin niin kuin toisenlaistakin ja muuta, niin se on vähän semmoista rajanvetoa aina tietysti, että kuinka paljon sallitaan ja luotetaan siihen, että kunnilla on innovatiivisuutta ja jutut vois oikeasti toimia tulevaisuudessa. No tähän kokeiluun valittiin tiettyjä alueita ja tiettyjä kuntia. Kaikki eivät päässeet mukaan, eli ilmeisesti siis kunnilla on halu tehdä asioita vähän eri tavalla. Kyllä, siis meille tuli 41 hakemusta tähän ja tosiaan valittiin sitten 3 maakunnallista toimijaa ja 6 tämmöistä kuntapohjaista ja vielä tietysti pääkaupunkiseutu puuttuu, että heidän kanssa vielä neuvotellaan, mutta yhteensä 88 kuntaa eli valtava kokonaisuus ja eli se kyllä osoittaa sen, että kunnat on huomannut, että miten he pystyvät omilla toimillaan vaikuttamaan työllisyyteen ja työttömyyteen ja tavallaan niin kuin koko julkisen talouden kannalta se on sitten hyvä asia kyllä. Niin, viittasit pääkaupunkiseutuun, se ei ole nyt mukana vielä tässä kokeilussa, ehkä myöhemmin tulee mukaan. Soten yhteydessä puhuttiin erillisratkaisusta pääkaupunkiseudulle. Se ei taida toteutua. Nyt samaan aikaan puhutaan myös sitä kasvupalvelusta, mitä työ- ja elinkeinoministeriössä mietitään uusiksi, että voisiko ne olla pääkaupunkiseudulla vähän erilaiset. Mitä mieltä sä olet? Voisiko ne olla? No ilman muuta voisi olla, että kovasti se tahto on ja niin kuin valmius tehdä ja osaamista on paljon, niin ilman muuta pitäisi antaa mahdollisuus. Että mä näen, että meidän työttömyystilanne ja varsinkin pitkäaikaistyöttömyys, tämä on niin valtava haaste meidän yhteiskunnalle, että kaikki niin kuin tuommoinen signaali, mikä tulee, niin pitäisi ottaa vakavasti ja antaa mahdollisuus tehdä. Eli kaikkien resurssit kyllä pitää saada nyt käyttöön tässä, että saadaan tämä haaste jollain tapaa jotenkin selätettyä jossain vaiheessa. No varmaan moni ymmärtää, että eri ratkaisu pääkaupunkiseudulla, mutta meillä on myös monia muita isoja kaupunkiseutuja, jotka kokee vähän samalla tavalla, että heillä on suuri merkitys omalla alueella ja myös niin kuin valtakunnallisesti. Niin voisiko olla niin, että se ei olisi pelkästään pääkaupunkiseutua koskeva ratkaisu, vaan vähän jotain muutakin? Kyllähän sitä viestiä tulee paljon, että nyt isot kaupungit ovat ja nämä kasvukeskukset niin valmiita myös niin kuin, ja haluavat lisää sitä toimivaltaa tässä kohtaa, että tietysti me viestitetään koko ajan tätä tuonne hallituksen suuntaan ja työministerillekin ja toivotaan, että niin kuin myös saataisiin sitten mahdollisuuksia heille enemmän. Eli tämmöinen joustava ratkaisu, mikä huomioisi vähän erilaiset olosuhteet eri puolilla Suomea. Kyllä, joo, ehdottomasti. Että kaikki kunnat ja alueet on hyvin erilaisia ja se osaaminen on erilaista ja tarpeet on erilaisia. Sitten vielä viimeinen kysymys tähän lopuksi. Nyt puhutaan näitä työttömien haastatteluista, mikä pitäisi tehdä, eli että käytäisiin läpi työttömien tilanteet ja mitä voitaisiin parantaa heidän asemansa työmarkkinoilla, niin kenenkä nämä haastattelut pitäisi tehdä? No, mä luulen, että kaikkein paras tulisi, jos yritettäisiin yhdessä niitä TE-puolen kanssa tehdä. Eli se haastehan on tosi valtava tällä hetkellä, jos ajatellaan, että 3 kuukauden välein kaikkia työttömiä työnhakijoita haastatellaan. Et esimerkiksi meidän TYPit on sellainen, jotka on näitä työllisyyttä edistäviä
yhteispalveluja, niin sellaisia, joissa ilman muuta kuntapuolenkin pitäisi päästä tekemään näistä haastatteluja, jos aiotaan, että se on muutakin kuin pelkkä haastattelu, että se on laadukas ja oikeasti johtaa johonkin, niin silloin pitää yhdessä varmasti yhdistää kyllä ne voimavarat tässä kohtaa. Joo, kunnat on tehnyt erittäin paljon töitä työllisyyden eteen ja se on hyvä asia, niin pitää tehdä myös jatkossakin. Mutta kunnilla on kyllä merkittävä rooli ja niillä pitää olla merkittävä rooli, jos me halutaan viedä asioita parempaan suuntaan.